Tervetuloa kaikki paikan päälle. Meillä on tänään vieraana Jouko Piho, parhaiten profeettana tunnettu myös luokanopettaja ja Facebook-postauksista ja muista somekanavista, oma kotisivu kaikki. Jouko Piho on täällä paikan päällä. Tervetuloa toista kertaa. Edellinen lähetys, mikä oli täällä paikalla, taisi olla jopa, oliko se 2 vuotta? 2 vuotta sitten. Joo, kiitos vaan, että sain jälleen tulla. Kiitos, kiitos. Ja mulla on ainakin hirveästi kysyttävää, tässä 2 vuoden aikana on tapahtunut kaikkea, mutta ennen kuin edes aletaan kysymään mitään, mitä sulle kuuluu nyt näin 2 vuoden tauon aikana tästä meidän haastatteluaikana? Mitä kaikkea on nyt on ehtinyt tapahtua valtavasti asioita, varmasti myös sunkin elämässä? Voit vähän kertoa meille. No paljon on tapahtunut ja tapahtuu koko ajan. On jopa sanottu, että lopun aikana kaikki kiihtyy ja alkaa tapahtua nopeammin. No itse on sen jälkeen, kun viimeksi tavattiin, niin multa ilmestynyt 4 uutta kirjaa. Sitten olin tuossa viime syksynä. Ja taas tänä syksynä uudestaan Helsingin kirjamessuilla mukana omalla osastolla. Ja sitten väliin on ehtinyt tehdä musiikkiakin, osallistuin Euroviisu-karsintoihin. Tosin ei menestynyt, mutta on siitä mun kappaleesta, joka nyt sattumoisin tuli vielä ruotsin kielellä, niin tykätty. Eli muuten sista porten. Eli se, että me kaikki ihmiset olemme menossa kohti viimeistä porttia. Ja varsinkin me vanhemmat, että sitten se laulu kertoo vähän niin kuin vanhempien ihmisten yksinäisyydestä ja vähän niin kuin lopun odottamisesta, mutta myös toivosta, että se viimeisen portin jälkeen pääsemme taivaan kotiin Jumalan luo. Oho, 3000 katselukertaa. Sumden sista puurten äär. 3:03, mitäs tää on? Saa 3:03. 3:03. Som inte livet väär. Joo, mut 3 on pyhä luku. Niin, kato. Niitä joku chatissa sanoi, että jopa Maltan ritari, se ihmetteli, mitä se selittää, se oli hauska. No, en ole Maltan ritari. Jos joku ritari olen, niin sitten Jumalan ritari, Jumalan sotilas. Sulla oli tässä, meillä kaikilla on vettä tässä. Mullekin se toi. Joo, mä toin sulle lahjaksi Vatikaanista siunattua pyhää vettä suoraan tässä. Jaha, no kiitoksia, tämä on erikoista. Siinä, joo. Tai onko se sun mielestä epäpyhää? Niin, no okei, mennään tästä siihen seuraavaan aiheeseen, mitä mua niin kuin itseä kiinnostaa tietää susta, mitä mun mielestä mä en ole saanut kysyttyä ikinä sulta. Että mitä mieltä sä oot näistä eri kirkkokunnista, kun on luterilainen, ortodoksi, katolilainen? Mitä mieltä sä oot näistä? Onko joku, joka vetää sua enemmän niin kuin puoleensa vai ei ollenkaan mikään näistä? Miten sä katsot näitä eri kirkkokuntia, mitä on nyt olemassa? No, nehän ovat historiallisen kehityksen tulossa. Aluksihan oli vain yksi seurakunta, mutta jo Korintissa oli eri puolueita, 4 eri puoluetta. Jotkut oli Paavalin puolta, jotkut Apolluksen, jotkut Pietarin ja sitten oikein hurskaat sanoo, me ollaan vain Jeesuksen Kristuksen puolta. Että se, tämä inhimillisyys tulee tässä esille, että me ymmärrämme asioita eri tavalla ja sitten on syntynyt eri tulkintoja Raamatusta. Lähinnä ne opilliset seikat ovat johtaneet sitten eroihin. Kaikkein huikea juttuhan oli se idän ja lännen kirkon ero 1054, kun se yhdestä sanasta tuli ero, latinan sana kve, ja, elikkä kun länsi uskoi, että pyhä henki tulee sekä isästä että pojasta, niin sitten idänkirkko ei uskonut sitä, että se nyt pojasta tulisi, vaan se tulee pelkästään isästä. Ja niin idänkirkko jakautui omaksi ortodoksi suunnaksi ja katolinen roomalaiskatolisuus jäi läntiin. Että nämä opilliset seikat, ne on enimmäkseen ollut. Totta kai varmaan aina on ollut niin kuin tänä päivänä henkilökemia, ristiriitoja ja näin. Mutta sitten niin kuin on erilaisia perheitä, ja missä viihdytään ja erilaisia ihmisjärjestöjä, joissa on mukavampi olla toisissa kuin toisissa. Niin tämä on aika niin kuin ymmärrettävää.
se vaan, että nämä ei saa sitten niin kuin riidellä keskenään. Ja nythän on tullut paljon ekumenia viime vuosikymmeninä, että vanhoja riitojakin on sovittu ja pyydetty anteeksi, mutta kun nyt taas tulee uusia skismoja, esimerkiksi Ukrainan sodan takia, niin tämä on... Ortodoksit on ollutkin siunaamassa niitä venäläisiä ja ohjuksia. Niin, se kun jatkuu vaan. Niin, hurjia sellaisia niin, propagandakuvia. Mikä on lähinnä mua, niin minun taustanihan on siis protestanttisuus ja siinä tämmöinen helu tai herätys, nykyään en kuulu siis mihinkään, ja karismaattisuus ja tämmöinen raamattuuskollisuus. Suomessa lähinnä herännäiskristillisyys ja niin kuin kirkon puolella kansanlähetys ja sitten vapaista suunnista helluntaiherätys ja muut. Mutta sitten mulla on kuitenkin myös eroavuuksia juuri opillisesti, joka on johtanut siihen, että minä en mihinkään olemassa olevaan seurakuntaan voi tällä hetkellä kuulua. Kuulun siis Jumalan universaaliin seurakuntaan, yleiseen seurakuntaan, johon kaikki Jumalan uskovat kuuluvat. Mitä mieltä sä oot siitä, että jos joku on vaikka Krishna ja se uskoo Jumalaa, niin pääseekö se silti pelastukseen? No kyllä vähän epäilyttää, koska ainoastaan Jeesus on tie Jumalan luo, jos ei Krishna sitten niin kun tunnusta tätä Jeesuksen merkitystä, niin enpä usko, mutta sitten sanoisin vielä näin, että jätän sen lopullisen päätöksen tietysti Jumalalle, sillä enhän minä ole mikään portinvartija. Ja sitten mä halusin kysyä sitä, että kun sä sanoit, että toiset uskoo Jeesukseen ja Jumalaa, että se tulee sieltä ja toiset vaan Jumalaa, eli ortodoksit, niin sanooks ortodoksit samalla lailla, että pelastus tulee Jeesus Kristuksen kautta vai sanooks ne, että se tulee Jumalan kautta? Joo, kyllähän ortodoksit uskoo myös Jeesukseen. Kyse oli siitä, että mistä pyhä henki tulee. Okei, joo. Että tuleeko tämä kolmas persona pyhä henki Jumalasta, Jumalan henki, vai tuleeko se myös Jumalan pojasta Jeesuksesta? Mutta totta kai he Jeesukseen muuten uskoo Jeesuksen Jumalan poikana ja sovitukseen Jeesuksen ristintyön ansion kautta. Mutta eikö me kaikki ole Jumalan lapsia? On luotuja, joo. Toiset on vaan langeneita ja mustia lampaita ja eivät tunnusta isäänsä, ovat hyljänneet, tehneet isämurhan, kieltäneet isänsä, että se on vaan satuolonte ja semmoista ole olemassakaan. Niin sellaiset ovat pois poikenneita luopioita ja jos he ei halua mennä taivaaseen, niin ei Jumalalta heitä niskasta kiinni ja väkisi heitä taivaaseen, vaan he saavat sitten olla ilman Jumalaa. Se on heidän oma valintansa. Mutta mitä mieltä sä oot sitten esimerkiksi tällaisista psykedeeleistä, millä pystyy näkemään toisia ulottuvuuksia? Mun pitää vaan sanoa, että mä olin ennen niitä ateisti tavallaan, että mä en uskonut mihinkään, pidin kaikkia höpöhöpönä. Niin miksi kirkko, jota käyttää vaikka tällaista keinoa, niin kuin esimerkiksi Brasiliassa on sellaisia kristittyjä sektejä, mitkä tekee sitä, että sä pystyt tavallaan sitten näyttämään näille vääriuskoville, että hei, että on muutakin olemassa kuin tämä maailma, että kannattaisiko vähän miettiä, että ehkä voi olla Jumalakin olemassa. Joo, no jos se nyt sitten johtaa oikea usko, niin sehän on hyvä, mutta eihän se muuten ole suositeltavaa, koska siis sä puhut ymmärtääkseni erilaisista huumeista. Siis ajahuaskasta puhun, joo. Että se on mitä käytetään noi samaanit ja sitten noi brasiliakristityt osat käyttää, joo, niitä siellä ei henkisissä menoissa. Ei ole suositeltavaa, koska siinä joutuu melko todennäköisesti enempi tekemisiin kyllä henkimaailman kanssa, mutta sen pahan henkimaailman kanssa. Eikä meidän pitää olla yhteydessä demoneihin. Mutta eikö pitäisi joskus testata sitä omaa rohkeutta ja mennä vähän taistelemaan demoneja vastaan? No en kannata, ei kannata. Siinä voi käydä huonosti ja joutua väärille teille ja näiden demonien valtaan ja itse asiassa riivatuksi. Ei kannata. Et meillähän on pyhä henki. Se on parempi tie ja Jeesus tie etsiä niin kuin Jumalaa rukouksen kautta ja no, rukous on se tie, että Jumala kuulee rukouksista. Mitä mieltä sä oot rukouksista? Mitä mieltä sä oot Vatikaanin manaista? En ole tarkemmin perehtynyt, mutta onhan se raamatullinen asia, että riivattuja ihmisiä niin voidaan ajaa. Jeesus itsehän ajoi pahoja henkiä ulos. Että mitä mä nyt vähän olen lukenut niistä, niin on kyllä nyt saanut ihan myönteisen kuvan, että oikein toimivat. Mutta eihän tämä tarkoita sitä, että kun en tunne kaikkea, että mä nyt sitten kaiken hyväksyisin, jos siellä nyt olisi vaikka jotain väärinkäytöksiä, ja siihen en ota kantaa. Mutta kyllä pahoja henkiä kuuluu meidänkin ajaa ulos, ja se on hyvä, että Vatikaani, tai niin kuin roomalaiskatolisuudessa tällaista toimintaa on. Joo.
Sitten mä haluaisin kysyä esimerkiksi luterilaisissa kirkoissa muissa. Kuitenkin, jos ei kuulu mihinkään kirkkoon, kuitenkin jossain vaiheessa, jos sä oot uskovainen, sun kuuluisi niin kuin tehdä kaste. Sitten mä katson nämä luterilaiset meininkit, miten mutkin kastettiin ennen riparia. Niin oli tälleen pieni joku sanko tähän päähän ja sitten vähän pyyhe tähän näin ja se oli siinä. Sitten mä katson noita vanhaa ajan meininkin kirkkoja, niin siinä, tai katson näiden ulkomaalaisten kirkkomeininkin, niin sieltä kunnon iso alla, sitten sut laitetaan sinne kunnolla ja se tehdään kunnolla sen rituaali, eikä mitään tollaista noin. Että vaikuttaako noinkin asiat siihen? Nämä on kuitenkin tärkeät rituaalit, nämä kasteet ja... No ei ne pelastumiseen vaikuta, mutta kyllä se niin kuin baptizo kastaminen, niin sen alkuperäinen merkitys on upottamalla kastaa kokonaan. Minuthan on kastettu kahdella tavalla, kun synnyin, niin vanhempani kuuluivat luterilaiseen kirkkoon, eivät olleet vielä uskossa, eli mut on lapsi kastettu. Sittemmin he tulivat uskoon ja liittyivät helluntaiseurakuntaan, ja siellä minä sain sitten opetusta ja tulin uskoon 8-vuotiaana, ja 11-vuotiaana menin itse kasteelle oman valintani mukaan, ja minut upottamalla kastettiin Hyvinkään helluntaiseurakunnassa. Eli on olemassa oikeampia tapoja tai rituaaleja tai oppeja, mutta ne ei ole pelastuskysymyksiä. Yhtä lailla lapsikastettu pelastuu ja pääsee taivaaseen, vaikka hänet on väärällä tavalla kastettu, jos hänellä sydämessään on usko. Eli usko ratkaisee, ei se miten sulle on opetettu tämä opillisesti. Mun on kysymys. Kun Raamattuhan tavallaan, niin kuin, siellä on sellaisia tiettyjä juttuja, miten pitäisi elää ja miten pitäisi olla, niin mä tunnen, että esimerkiksi, mä oon nyt ehkä vähän puolueellinen, kun mä oon roomalaiskatolilainen, mutta protestanttikirkossa, niin siellä on kaiken maailman pride-juttuja ja naispappeja ja kaikkea tällaista, niin kuin, että se mun mielestä, jotta uskonto on uskottava ja ihmiset pysyy siinä ja pitää moraalin korkeana pysyä siinä uskossa myös niin kuin erilaisilta ihmisiltä, ketkä helposti vaikka harhautuu, tiiätsä, niin ei tollaisia pyhiä, tai niinku tollaisia, mitä siellä pyhässä kirjassa opetetaan, ei niitä vaan voi muuttaa tolleen. Mitä mieltä sä oot tästä? Mun mielestä on ihan hullua. Että... No samaa mieltä, mutta tämähän johtuu siitä, että tämä liberalismi, joka 1700-luvulla valistusajan jälkeen niin on levinnyt myös kirkkoihin, niin se on levinnyt enempi protestanttisiin kirkkoihin. Että molemmat katoliset kirkot on pysynyt vanhoillisempina, sekä ortodoksinen että katolinen, ja vanhollisuudelle tarkoittaa sitä, että on ollut enempi uskollisuutta tälle perinteiselle Raamatun tulkinnalle. Esimerkiksi nuo esimerkit, jotka mainitsit. Että olen samoilla linjoilla kanssasi ja olen surullinen tästä kehityksestä, mutta tämäkin on Raamatussa ennustettu, että siellä puhutaan luopioista ja luopiokirkoista, että lopun aikana tulee apostasia, eli luopumus. Ja se tarkoittaa siis uskovia, kristittyjä, jotka luopuu uskosta, joka heillä aikaisemmin oli. Mutta tähän väliin kysyisin, että kun tuolla on noita kysymyksiä, niin onko tarkoitus, että niitä luetaan ja niihin vastataan? Sä voit vastata, mihin sä haluat. Joo, sä voit valita. Mä voin valita. Joo, valita. Ja. Ei tarvitse. Joo, tässä no, joku kysyi jo, että milloin tulee Outotie 2. No se on työn alla ja en tiedä, milloin se tulee. Mutta kovasti olen jo työstänyt sitä. Yksi suurimpia vaikeuksia on se, että en tiedä milloin, mihin kohtaan mä sen lopettaisin, kun koko ajan tapahtuu jotakin, mutta tulossa on. Ja sitten joku kysyy, että tuleeko minusta Suomen presidentti. No mä oon nähnyt itse siitä 12 unta. Oh, 12. Ja vuosien mittaan ihmettelen, että miten mä tuommoisia unia näin. Ja lisäksi on 7 eri henkilöä, jotka on vuosien mittaan minulle sanonut, että joko sinusta pitäisi tulla Suomen presidentti, tai sinusta tulee Suomen presidentti. Oh, Junnulla kilpailija. Onko Junnulla samoja aspiraatioita? Joo, me ollaan katsojenkaan puhuttu tosi pitkään, että nyt mennään eduskuntavaaleihin, he äänesti meille puolueen ja sitten me mentäisiin presidentin vaaleihin. Tapahtukoon Jumalan tahto. Mutta sehän olisi hienoa, jos vaikka Jouko Piho menisi vaikka tietysti kristillisdemokraattien listoilta tai jostain. Joo, ei tämän vaalien kautta. Aha. Ei, poikkeusoloissa. Tämä tapahtuu poikkeusoloissa ja poikkeuksellisesti ilman vaaleja. Jos tapahtuu.
tapahtukoon Jumalan tahto. Hän johdattaa. Vallanpitäjät saa joka tapauksessa valtuutensa Jumalalta. Vaikka kansa äänestää, niin Jumala siellä takana on viime kädessä, kuka valitaan. Ja esimerkiksi oli varma niin, että Kekkonen parilla äänellä voitti, niin se oli myös Jumalan tahto. Hän oli Jumalan valitsema mies siihen aikaan ja siinä tilanteessa taitavasti osassa diplomaattisesti toimia vaikeassa tilanteessa itänaapurin kanssa. Hmm. Mitä mieltä saat VKK:sta? No, mähän olen itse VKK:n kannatusjäsen, eli kannatan sen politiikkaa. Se on paras puolue tällä hetkellä Suomessa, mutta en ole mennyt siihen enempi mukaan. Vaikka Ano Turtiainen pyysi minua ehdokkaaksi, mutta kieltäydyn, koska en koe sitä, että se olisi nyt mun tehtäväni, siis puoluepolitiikka. Että mä vaikutan politiikkaan sen ulkopuolelta. Joo. Mitä mieltä sä oot siitä, kun Päivi Räsänen, teidän kauttahan me saatiin tänne, ja sitten mä kysyin siltä vapaamuurareista. Teidän? Etkä sä teitittele mua? Mä ajattelin, että nyt mä teitittelen. Älä nyt. Kun ruvettiin puhua presidenttiä, jotta ei harjoitella sitä. Mä joukko. Niin siis sun kautta saatiin se tänne, ja sitten hän sanoi täällä, että vapaamuurarit on infiltroitunut papistoon ja joka paikkaan, niin kuin täällä protestanttikirkossa, niin koet sä, että ehkä he koettaa tämän liberalismin hajottaa kirkon sisältä sen sijaan, että... Joo, kyllä. Kyllä sehän, vihollinenhan nimenomaan siellä toimii, ja ei se ole mikään herrasmiesklubi, niin kuin Lions-klubi tai mikään, vaan se on sitten syvemmälti, niin kuin viime tai eka kerralla, kun olin täällä, niin toin esille, niin kyllähän siellä pidemmillä tasoilla niin selkeästi tulee esille se, että he palvovat Luciferia, että se on se heidän jumalansa. Ei uskovalla kristityllä pidä olla mitään tekemistä vapaamuurarien kanssa. He työskentelevät sen hyväksi, että antikristus pääsee valtaan ja syntyy yksi maailmanhallitus. Mitä? Oho. Se on heidän päämääränsä. Uusi maailmanjärjestys. Tarkoittaa yksi maailmanhallitus, yksi uskonto. Sehän on lukee Raamatussa. Joo, yksi diktaattori. 3,5 vuotta on vallassa, kun Jumala sen sallii. 3,5 vielä annettu tarkka aika. Joo, Raamatussa sanotaan. Mitä? Joko 42 kuukautta, 1260 päivää tai 3,5 vuotta. No, se on sama aika. Eikö me voida kestää se 3,5 vuotta? No osa uskovista, jotka ei ota sitä pedonmerkkiä, joka vaaditaan. Ai niin, joo. Niin, vangitaan, osa teloitetaan ja osa pääsee piiloon turvapaikkoihin. Joku näistä kolmesta on osamme. Siis jos kieltäytymme, niin kuin pitäisi pedonmerkistä. Sillä pedonmerkin ottajat joutuu helvetin Tulijärveen niin kuin itse antikristus. Oliko rokote pedonmerkki vai tuleeko se olemaan joku muu? Ei ollut. Se oli kyllä semmoista harjoitusta, että vaaditaan kaikilta jotakin, ottamaan jotakin. Se oli esiharjoitus. Se oli harjoitus vasta. Joo. Tämmöistä psykologista aivopesua, niin kuin massapsykoosia. Oletko nähnyt mitään unia pedonmerkeistä? Minä itse en ole nähnyt unia pedonmerkistä. Okei. Muunlaisia unia kyllä. Onko tullut ikinä demonit haastamaan unissa? Ei. On niin vahva. Mutta pahat henkilöt on kyllä tullut unissa, yrittänyt tappaa minua, mutta he ovat olleet riivattuja ihmisiä. Ai siis unissa tappamaan? Niin. Mutta Jumala on varjellut. Mä yritän nyt katsoa, onko tuolla jotain semmoista, mihin voisi... Mutta tuossa lukee, että ei pidä pelätä mitään tulevaa. Mä en tätä ymmärrä, että kristityt, miksi ne pelkää saatana? Eikö sehän sanot valtaa pelolla sille joo, asialle? Ei pidä pelätä. Ainoastaan Jumalaa, ja sekin pelko tarkoittaa kunnioittamista. Tuossa oli, että onko profeetta ottanut koronapiikit. No ei totisesti ole ottanut, olen niistä yli 2 vuotta varoittanut muitakin. Miten sä tajusit, että toi on tollain suuri... hämäys toi koronajuttu? No vaikea kysymys. Minusta oli selvä alusta asti jotenkin. En mä osaa tarkemmin sanoa, että miten mä sen tajusin. No,
ehkä minulla on hengen tuntemusta, sitten mä oon niin paljon lukenut näitä tausta-asioita, ja sitten minä aloitin, no ehkä eniten se, että aloin tutkia asioita ja etsin informaatiota netistä, ja luin asiasta paljon. Ja tuli vakuuttuneeksi, että kyllä tässä joku juoni nyt on takana, että, ja nämähän on itse asiassa vahingollisia. Ja sitten kun aikaa meni, ja yksi mun sukulaisenikin kuoli 32-vuotiaana, tämä Sami Naukkarinen, eli vaimoni tyttären poika. Toisen koronarokotuksen jälkeen, niin yhtäkkiä vaan sydän pysähtyi ja lattialle. Että se oli, mä sanoisin, että varmasti oli kyse koronarokotteesta. Näitä on tullut paljon. Nuoria urheilijoita yhtäkkiä kuolee tuolla. Mikään muu ei tätä äkillistä ylikuolleisuutta, eli kuolleisuuden lisääntymistä verrattuna edellisiin vuosiin. Mikään muu ei selitä sitä kuin nämä koronarokotteet. Minut jätäkseni ei ole niin kuin mitään muuta tapahtunut, joka voisi sen selittää. Niin tässä olit laittanut myös Facebook-päivitykseen. Kuka, joka ei ottanut koronarokotetta, ei ole katunut päätöstään. Koronarokotetusta moni on katunut haittavaikutusten takia. Kyllä. No tietysti toi oli kärjistetty sanonta, koska mä ihan kirjaimellisesti toi ei välttämättä pidä paikkaansa. Onhan niitä varmaan henkilöitä semmoisiakin, jotka on ottanut, ei ole ottanut koronarokotetta ja on katunut sitä. Mutta tämä suhdeluku on selvä, että enemmän niitä katujia on tuolla, jotka on ottanut sen koronarokotteen. 300 yli tykkäystä. Sullahan on enemmän tykkäyksiä kuin mun Facebook-päin. Joo, tämä 5000 kaveria. Tässä kävi niin Twitterissä, kun tämä oli eri alustalla Twitterissä, että joku tulkitsi tämän niin, että kun tästä syntyi valtava myrsky ja keskustelu Twitterissä, että minä tein sen tahallani, että mä saisin Twitter-tililleni enempi suosiota, että oot sä melkoinen narsisti. Ei, mutta kannattaa katsoa aina, kun sä oot Twitterissä, Elon Musk on tuonut nyt sitä hyvin esille, että katso aina monta seuraajaa niillä ihmisillä on, niin. Koska on sellaisia ihmisiä, jotka niillä on botteja tai sellaisia niinku, tavallaan kloonitilejä, ja sitten ne vaan, siellä on, ne seuraa aina jotain 400 ja niillä on joku 10 seuraajaa tai tälleen, ja sitten ne kommentoi just tollaisia juttuja, että ne yrittää provosoida. Kyllä. Et sen takia Elon Musk on tuomassa 8 € kuukausimaksua nyt Twitteriin, että sitten on vaikeampi tehdä, sitten rupeaa maksamaan, kun sä teet noita tilejä. Niin, joo. No toivottavasti Twitter tosiaan vapautuu ja onhan siellä jo yhtä ja toista tapahtunutkin. Hyvä näin. Sitten mikä tämä oli? Tämä oli Niilo Paasivirran tekemä Akuankka. Vuonna 1953 ilmestyneen Karl Marxin piirtämän Akuankka-sivun uudelleen käyttö noin niin kuin satiirisessa, poliittisessa satiiriparodia mielessä. Siellä on Ankkalinnan Sanomat, niin se lukee Pouko Jihad, se olen minä, Jouko Piho. Luen noin tänään Känsäläistorilla. Ja sitten siinä on toi Fingerpori, kun Pertti Jaarla piirsi musta Fingerpori, toi kuva tuossa. Että tulee tulvia pihoilla, vettä tulviin, niin nyt profetiat toteutuu, ja mä oon sitten kainaloita myöten täynnä vettä tulla. Ja sitten täällä on viittaus kirjaa Kumma polku, eli se on outo tie. Ja sitten siellä on Trump, siten että siinä on Trump siellä, Trump tossa. Bidee putoaa ja Trump jatkaa presidenttiä Suur-Suomessa. Mähän on puhunut Suur-Suomesta, niin tämä on aika älykkäästi tehty tämä. Ja musta oli hauska. Eli mä kirjoitinkin tuonne hauska ja hyvin tehty sarjakuvamukailma minusta ja ajatuksistani. Ja tänään opin uuden sanan, kun Paasivirta sanoi, että tämmöistä kutsutaan nimellä pastissi. Eli tunnetusta tai tiedetystä taideteoksesta tehty jäljitelmä tai IVA-mukailma. Eli tämä satiiri ja parodia minusta, mutta niin kuin kirjoitan, tosin monet liioitelluista väitteistä eivät pidä paikkansa, mutta osa kuitenkin. Me vielä sinne alas. Ja näin. Ja pääasia, ja siellä on VKK:kin mainittu tuolla alhaalla oikealla. Laillisuus viittaa siihen, että mulla oli aikanaan Suomen laillisuuspuolue. Ja toi ristin viittaa Siniristiliittoon. Että tää on aika semmoinen oivaltava ja älykkästi tehty, että vaikka tää onkin semmoinen profetioiden kriitikko tunnettu, tää Niilo Paasivirta, niin tää on hauskasti tehty.
enkä minä tästä pahastu. Tämä kuitenkin tärkeintä on, että tämä saisi aikaa keskustelua. On kyllä aikaa käyttänyt tuohon selvästi. Taitaa olla fani vaan. Joo, en tiedä, mutta ainakin seuraa minua. Mä tapasin hänet tuolla kirjamessuilla. Siellä löytyy, kun menet vähän ylemmäksi, niin kuva hänestä. Ah, se oli se, joo, mä se tänään laitoin Niilo Paasivirrasta kuvan. Tää. Tossa vasemmalla. Tässä on tämä Niilo Paasivirta, joka tämän teki. Joo. Aika nopein se, kun katsot, se oli arhe, mutta se ei ollut. Mitäs kommentteja tuohon, kun sä oot pistänyt meidän lähetyksen, meidän ylös? Se oli siinä, just ennen sitä. Siin. Siinä ei vissi ollut vielä kommentteja. Ei ollut. Joo. Tässä on tämä huomenna Levelin tubessa tuossa laitettu. Kohta ne kutsuu sinua useamman kerran vuodessa heräilemään. Täällä oli kans, se oli yksi hyvä päivitys, se oli meidän tuossa Levelin sunnuntain lähetyksessäkin, mä otin sen, mä en muista. Tästä oli hyvä kans, tämän mä otin sulta kans. Ehkä Jumala antoi opetuksen, kun se pilkkasi noita, ketkä ottaa. Kyllä, kyllä näin on. Ei saisi pilkata, mutta se on semmoista ylimielisyyttä. Joo. Kirjamessuilla oli kaikkein mukavinta tai yllättävää, kun tuli tilaisuus vaihtaa ajatuksia ulkoministeri Haaviston kanssa. Puhuttiin Ukrainan sodasta ja sitten mä vähän esittelin kirjojanikin ja hän tuntui innostuvan tästä Outotiestä, niin mä ajattelin, että kun mulla loppu taas painos muuten tuolla kirjamessuilla ja joutui myymään ei-oota ja uusi painos on tulossa. Niin tuli mieleeni, että minäpä lähetän Haavistolle sen lahjaksi, kunhan tulee uusi painos. Siinä on tämä presidentti Piho sitten. Katsotaan, siinä on katsottu risti, niin ehkä siitä on tullut tuo ritarikommentti. Niin. Niin Suomen presidenttihan on aina kolme ritarikunnan suurmestari. Joo, voi olla joo. Ja näin on joo. Joo. Onhan näitä. Ei Suur-Suomea, mutta jos Jumala niin tahtoo, hän määrää kansakuntien rajat, niin niin tapahtuu. Ja mä uskon, että niin tapahtuu. Hei, uskosta puhe ole. Uskotko sä ulkoavaruuden, uskotko sä alieneihin? No sillä tavalla, että kyllä siellä olentoja on, mutta mitä ne on, niin tällä hetkellä enimmäkseen olen kyllä sitä mieltä, että ne on näitä demoneita tai langeneita enkeleitä, jotka ottaa tämmöisen tähtiläisen alienin muodon. Tämä on nyt lähinnä se, mutta mä en ole 100-prosenttisen varma tästä, että Jumala antaa mulle lisää tietoa ja ymmärrystä, miten tämän asian kanssa on. Koska Raamattu ei puhu mitään siitä, se on, meille ei ole kerrottu, että onko muualla elämää, mutta aivan hyvin voisi olla, mutta en tiedä sitä. Eli tulikohan tämä nyt selväksi, että tällä hetkellä pidän todennäköisenä, että ne, jotka esiintyy alieneina ja sanoo, että ne on sieltä ja sieltä kotoisin, niin on näitä ilmavallan hallitsijoita, eli näitä pahoja henkiä, jotka taivaan avaruuksissa vaikuttavat. Okei, eli alienit on pahoja. Entä sitten, onko täällä maan päällä jotain, mitä on pahoja? Käärmeet on kristinuskossa yleensä pidetty pahoina. Käärme on mielenkiintoinen eläin, koska se myrkky sekä tappaa, että se voi parantaa, mutta mikä suhde sulla, onko käärmekin sitten paha sun mielestä? No käärmehän on eläin, ei se sen kummempi ole, mutta sehän on myös symboli. Sen takia, että Raamattukin puhuu, että se suuri vanha käärme, lohikäärme, ja sillä viitataan saatanaa. Ja käärme houkutteli ensimmäisen ihmisparin syntiin. Ne olisi se eläin sitä tehnyt, vaan saatana, joka oli mennyt, tai siis houkutteli käärmeen muodossa. Mutta saatanaan se oli siinä, joka houkutteli. Eli sillä tavalla tämä liittyy tähän pahuuteen, mutta jos nyt tuolla luonnossa tapaa tuota käärmeä, niin sehän on vain eläin muiden joukossa. Mutta miksi oli paha juttu, että se, jos se käärme halusi sitä puuta, sitä omenaa syödä, että ne saisi lisätietoa. Miksi lisätieto on pahasta? Ei se olekaan pahasta. Synti oli siinä, että se oli tottelemattomuus. Jumala oli kieltänyt siitä syömästä. Eikä se ollut omena. Raamattu ei sano, mikä se oli. Siellä puhutaan vain hedelmästä.
Ai se ei ollut omena? Ei. Mitä? Se harha oppia, ei se omena ollut. Puhutaan hyvää ja pahan tiedon puhteja hedelmästä. Eikö se mukaan oikeasti ole omena? Mitä eihän? Eikö se ole mukaan? Ei ole. Miksi Applellakin on se purtu omena? Ootas hetki. No se on eri asia, mitä Applella on, mutta... Niin, katsot se jotain rapparifirmoja. Joo. What is the joo, joo, tässä lukee, kato, siinä lukee, että se on, mitä hittoa, mä en ikinä tajunnut tätä, kato. Tässäkin se lukee, to the fruit, että ei ole ikinä ollut kyse omenasta. Joo, joo. No, joukohan, se on väärin käsittää. Onko jotain muita tällaisia juttuja? Saattaa ollakin ja varmaan on, mutta ei nyt yhtäkkiä tule mieleen. Niin... No miksi ne on valinnut omenaa sitten just, onko tämä joku tässä jotain shadyä sitten? Mm. En tiedä. Mutta tuliko nyt kaikki vastattua? Tässä mentiin vähän niin kuin sivupoluille. Niin joo, nyt mä sain, nyt tuli kyllä enemmän kysymyksiä nyt, mutta joo, joo. Sä voit tutkia sitä. Joo, mä tutkin sitä myöhemmin. Niin, siis se isompi kysymys, ei se, että onko se omena vai ylipäätään jokin hedelmä, niin oli se, mutta siihen mä taisin jo vastata, että miksi Jumala, että se, että olisi mukaan, eikö se ollut hyvä asia niin kuin saada lisätietoa. Niin kyllä mun mielestä se on oleellisempaa, että kun Jumala sanoi, että kaikista puista saatte syödä, paitsi ei hyvän ja pahan tiedon puista. Niin sehän oli testi, että totteleeko ne. Eivät totteleet. Ne meni houkutukseen mukaan, vaikka Jumala oli kieltänyt. Ja tämä on synti, että tekee just päinvastoin, kun Jumala on määrännyt ja käskenyt. Siinä on se synti. Se oli se syntiin lankeemus. Mä oon ymmärtänyt ihan väärin ton tarinan. Mutta kaikki on tulkinut samalla tavalla. Niin. Tuo on mielenkiintoinen tulkitseminen. Joo. Mutta tää on oikea tulkinta. Mutta voiko se hedelmäkin olla vaan metafora jostain muusta? Joo, totta kai. Totta kai. Eiköhän me tarkalleen tiedetä siis se paratiisiolosuhteissa, minkälainen se hyvä ja paha tiedon puu oli. Voihan se olla, että se on koko lailla niin kuin meidän tapainen hedelmäpuu. Ja voihan se olla, että se oli omena, mutta sitä vaan ei ole sanottu, että se oli omena. Niin mietin, miksi se on valittu siitä. Mutta siinähän on se symboli on juuri siinä, että se oli testi ja koe, että kun se sai vapauden syödä kaikkia muita, mutta ei tästä. Niin, että totteleeko ne Jumalaa vai onko ne tottelemattomia? Ja kun ne oli tottelemattomia, ne meni tähän houkutukseen saada lisätietoa. Se oli houkutus. Niin se oli se synti ja sitten ne joutui pois paratiisista. Ja sitten tämä synti taas on periytynyt perisyntillä kaikille ihmisille. Mitä, kaikki ihmiset on tehnyt syntiä. Mitä jos toi pitääkin nähdä toisen lailla, että Jumalalla on ollut vaikka siellä monia lapsia siellä paratiisissa ja nämä oli ensimmäiset, ketkä oli niin rohkeita, että ne meni ottaa sen. Ja sitten ne lähetettiin niin kuin populoimaan maailma, tiedätkö, sillä ei katsoa mitä tapahtuu. Ja, mutta ei siellä ollut muita. Adam oli ensimmäinen ja Eeva sitten tehtiin... Joo, en mä vaan halua teorisoida tässä, en halua Jumalan pilkata. Ei ole. Se on sitten eri asia, että paratiisin ulkopuolella niin Jumalahan oli ennen ihmistä luonut enkelit. Että nehän oli olemassa ennen ihmiskuntaa. Ja Luciferkin oli siis ehtinyt jo langeta, koska hän meni sinne sitten langettamaan myös ihmisiä. Tämä oli testi ja siinä ensimmäinen ihmispari reputti, nelosen sai ja joutui ulos paratiisista. Ilman vapaata tahtoa ei ole syntynyt. Tuolla kysytään, kumpi tuli ekana, apina vai ihminen? No apina tuli ensin, koska eläimet luotiin, kaikki eläimet luotiin ennen ihmistä. Ihminen oli sitten viimeinen luomisteko. Ja sitten Jumala lepäsi. Eihän tuossa ole mitään epäselvää. Mutta ne on luotu erikseen kukin lajinsa mukaan, että ihminen ei millään tavoin periydy apinasta. Se on höpö höpöä. Minäkin käytin nyt eka kerran höpö höpöä, vaikka mä yleensä netissä sanon ihmisille, jotka sanoo mulle, että höpö höpö. Että eihän toi ole mikään argumentti. Mutta yhtäkin mieli tarattaa. Koska se on niin mä haluan kysyä sun mielipiteet, kun mä joskus aikaisemmin tai viime vuonna kävin niissä psykedeelijutuissa ja mulle ilmestyi tää kaveri sinne. Se ei voi olla mikään muu kuin tää tyyppi sinne
mun unea ja se kantoi mua sellaisessa suuressa tyhjyydessä. Ei, mikä tää tyyppi? Saatana siis? En mä tiedä, kuka tää on. Siinä lukee Satanas mentioned in book. Tää on Talmudista niin kuin joku enkeli. Joo. En ota tohon kantaa, kun siis sama el näkyy olevan. Joo, sama el. Joo. Siinä oli tollain suuri viikate. Mä näin sen ensin 1000 kertaa mun joka puolella, kun no, se oli siellä avaruudessa. Kuulostaa niinku Tuonelan enkeen kuolemalta. Ja se onks mä nyt vaarassa? Kyllä. No, täytyypä tutkia tuota joskus. Gnostiikkaa kyllä. Tarkemmin. Toi oli mulle ihan uusi. Se on näköjään Koraanissakin. Joo. Kuulostaa kyllä enempi niinku pahalta enkeliltä. Se on houkutellut hebrealaisia palvomaa kultasta tätä sonnia. Mm. No sitten, se on paholainen, koska se oli suuri lankeemus siellä erämaassa. Että jos se oli juuri tämä, joka houkutteli heitä palvomaan sitä vanha käännös sanoo kultaista vasikkaa, uudempi käännös sanoo kultaista sonnia, mikä on oikeampi käännös muuten. Niin eihän se voi olla mikään muu kuin paholainen, joka houkuttelee kumartamaan epäjumalia niistä tehtyjä kuvia tai patsaita, koska nimenomaan Jumala oli semmoisen kieltänyt, että pysytään sellaisista kaukana. Kaikkea mielenkiintoista sitä näkeekin. No joo, eikin. Kun se on jotenkin outo, kun mä en ollut ikinä ollut nähnyt tuota koskaan missään niin kuin tuota tyyppiä. En ollut lukenut siitä ikinä mistään. Joo. Ja sitten se vaan ilmestyi. Niin. Joo. Ja sitten sen jälkeen se heitti mut sellaiseen vortexiin, ja sitten mä olin pikkuvauva sängyssä, sellaisessa pinnasängyssä, ja mä katsoin ylös, ja enkelit vilkutti mulle. Ja sitten siellä oli se silmä, se kolmiosilmä, tai semmoinen niinku silmä, mikä myös katsoi mua. Mutta mulla tuli vaan hyvä olla, musta tuntuu, että mä muistin, että mä oon vieläkin se pikkuvauva, että mä oon saanut vaan lisää tietoa, mutta mä oon vieläkin se vauva. Joo. Ja se humanisoi jotenkin tosi paljon. No se kolmio viittaa kyllä Luciferin silmään. Eikö se mennä pyhä kolminaisuutta? Sekin on, se mahdollista, mutta se on hyvin yleinen nykyään tämä kolmio, että se viittaa tähän pahaan. Nythän saatana niin kuin kaikessa matkii Jumalaa kaikilla tavoin. Okay. Esimerkiksi antikristushan matkii Kristusta. Ja väärä profeetta, joka tukee antikristussa, matkii pyhää henkeä. Tuossa oli muuten äsken joku, joo, siellä se on All Seeing Eye, kaikki näkevä silmä, joka on myös dollarissa, dollarin setelissä. Äsken oli joku kysymys, mutta nyt se meni ohi. Kelaa vähän ylöspäin. Mikä se mahtoi olla? Se näkee monesti tuolla. Oho, Junnu on riivattu. Niin, tuohon liittyen piti sanoman, että sulla oli hyvä olla. Niin tämä on se juju, että jos ihmisellä on hyvä olla tai tuntee rakkautta, niin se ei todista, että olisi oikeassa. Koska saatana pystyy antamaan miellyttäviä tunteita. Mm-hmm. Eikä tunteet ratkaise taas yhtään mitään, vaan ne voi johtaa harhaan. Eli siihen ei pidä luottaa, että no tämä on varmaan oikein hyvä, kun tuntuu niin hyvältä. Ei se siis, en mä tarkoita silleen, mutta sä tunnet paljon rakkautta siellä ja sellaista, niin kuin äidin sylissä. Joo. Paholaiset tulla rakkautta? Kyllä, paholainenkin nimenomaan tarjoaa rakkautta ja antikristuksen nimenomaan tulee puhua paljon rakkaudesta ja veljeydestä ja kansojen yhteydestä. Okei, ja no mulla on sitten kysymys, jos tollainen paikka voimaannuttaa ihmistä ja tekee siitä rohkeamman ja ehkä jopa viakkaamman, niin minkä takia sitten kristityillä ei ole jotain omaa tällaista seremoniaa tai jotain tällaista omaa vahvaa tällaista pyhää semmoista kokemusta? Onhan koska niillä. Mähän kerroin, vai kerroinko mä siinä eka tapaamisessa, tämä pyhän hengen kaste kielillä puhumisineen. Se on semmoinen hirveän voimannuttava mistä sellaista näkee? Siis näkee. Siis apostolien tekojen toinen luku, siis te hellutaan kokemus. Ne täytti pyhällä hengellä, alkoi puhua vierellä kielillä. Niin. Eli tässä voi. Joo, hellutaan. Tässä Ville. Mun yhdessä edellisessä videossa multa kysyttiin. Ei, kun tää on se. Tähän otti rokotteja. Jos on mitä. Ja lisäksi toinen kysymys oli, että uskonko tai koenko. Se on hyvin voimakas kokemus. Ja antaa voimaa. Nimenomaan Raamattu sanoi, että kun Pyhä Henki tulee teihin, te saatte voiman olla minun todistajia. Kun sä oot uniprofetia-ekspertti, niin mitä se tarkoittaa, jos sä näet unessa, mä näin yhdessä unessa kuukausi sitten, missä oli
ristikoru, mikä oli semmoinen tosi hohtava, niin kuin timantti tai valkokulta. Se oli tosi iso. Sanoit, räppärit käyttää joskus 50 semmoinen iso valkoinen risti, semmoinen hohtava ristikoru. Tarkoittaako se mitään? Eikö siinä ole mitään muuta? En mä muista. Se oli se isoin asia, mitä mä muistan, oli vaan se iso ristikoru. Valkoinen timanteilla. Joo. Päällystä. No, tonhan voi minä ainakin näkyä. Miten sä tulkitsisit? Kokisin sen semmoisena, että Jeesus Kristus kutsuu sinua palvelijakseen, että julistaisit niin kuin ristin tietä, joka on pahennus tämän maailman tekotietäville ihmisille, jotka kieltää Jumalaa, mutta joka on Jumalan voima. Raamatussa kirjoitetaan, että ristin pahennus, ihmiset ei hyväksy sitä, on Jumalan viisaus ja Jumalan voima, sana rististä. Ja se on se suuri voima, mitä on olemassa myös saatanaa vastaan. Ja sen takia katoliset, nämä papit ja nämä riivattujen ulosajajat, niin niillä on usein tämä krusifiksi mukana. Ja pyhä vettä niillä on mukana. Mutta ennen kaikkea tämä, että mitä Jeesus ristillä teki, niin hän voitti saatanan siellä. Siinä on suuri voima, kun hän uhrasi itsensä ja Jumalan isänsä kanssa olivat sopineet, että tämä on se, mikä vaaditaan ihmiskunnan syntivelan maksamiseksi. Että Jumalan poika kuolee ristillä viattomana, jos olisi ollut syntinen. Mutta kun viaton kuolee, se oli niin kova hinta, että se maksoi kaikki ihmisten synnit. Eikä mitään muuta hintaa ole. Sen takia Raamatussa sanoo, että meitä ei ole lunastettu, eli ostettu takaisin Jumalan luo kullalla eikä hopealla, vaan Jeesuksen Kristuksen kalliilla verellä. Se on suuri voima, mitä maailmassa on, Jeesuksen risti. Ja sinä näit sen. Sinusta pitää tulla ristin sotilas. Niin, eikö miekka ole ristimuotoinen? Ei. No nyt tuli, tämä oli sarnaisuus. Ja onko filmaa? Mä mitään filmaa, mä ihan aidosti tuossa sarnasin. Ja sarnassa pitää olla voima, eihän se on muuten sarnaa. Niin. Mäkin, ja yhdellä tripillä mä näin naisen kaulan, ja sit siinä oli semmonen timantti. Tai siis ei timantti, kristalli. Yeah. Ja sit mä tapasin kaksi päivää myöhemmin sellaisen reikihoitajan, kello oli se sama tässä. Ja se oli nainen. Joo. Mitä mieltä, onko toi Lucifer lähettänyt mut väärille teille, että kyllä. Se on lähettänyt mulle reikin? Kyllä on lähettänyt. Ei kannata mennä reikiin. Minä en ole itse siihen perehtynyt, mutta esimerkiksi mä tiedän henkilöitä, jotka on ollut siellä. Esimerkiksi entinen Miss Universum Anne Pohtamo, niin kun ennen uskoon tuloaan harrasti reikiä asioita, mutta kun hän tuli uskoon, niin hän heti tajusi, että ei tämä ole Jumalan tahto eikä Jumalasta. Ja hän irtisanoutuisi. Mä vielä kun sä kokeilit käsiä tälleen, niin kun, ettei tarvinnut edes koskea, niin sä tunsit sellaisen voiman siinä kuitenkin siinä reikin. Joo, kyllä voimaa. Siellä voimaa, mutta mitä voimaa? Siis on olemassa myös paha. Mistä se voima tulee? On, saatanallakin voimaa. Mutta Jumala on vielä voimakkaampi. Eli idea on siitä, että vaikka saatana on langennut, niin sillä on tiettyjä lahjakkuuksia, voimaa ja kykyjä jäljellä. Miksi? Koska Raamattu sanoo, että Jumala ei antamia lahjoja kadu eikä ota pois. Koskee myös ihmisiä. Ihminenkin voi langeta uskosta, mutta jos hänellä on vaikkapa aikaisemmin uskossa ollessa annettu joku armolahja, vaikka terveeksi tekemisen lahja, parantamisen lahja, niin hän voi edelleen rukoilla ihmisten puolesta. Jumala voi armahtaa niitä sairaita ihmisiä parantaa. Vaikka tämä ihminen ei enää olisi uskossa, koska se armolahja toimii hänessä edelleen. Sama koskee saatanaa. Sillä on hirveästi voimaa vielä kykyä hurmata ja houkutella ja viekotella ja valehdella ja saada ihmisiä puolelleen. Kun sä sanot, että saatana saa naamioitua hyvin. Joo. Kun moni on puhunut siitä, että mitä jos tämä kaikki onkin toistepäin. Että oikeasti... Oikeasti hifassa, että se Jumala olisi saatana ja saatana olisi Jumala. Mitä niin kuin vapaamuurarit jotkut uskoo myös tähän juttuun. Joo.
Minusta tuo on nyt lähinnä Jumalaa pilkkaava väite. Ei tietäkään pidä paikkaansa. Niin mäkin tapasin siellä Roomassa sen Rooman suurimman loossin johtajan, jutteli hänen kanssaan. Siinä oli Koraani siellä ja Raamattu ja kaikki eri uskontokirjoja ja sitten kaikki, sellainen rituaalitikari oli. Ja että mitä ne tekee esimerkiksi rituaalitikarille? Se oli ihan terävän näköinen semmoinen. Tappaa lapsia ja uhraa niitä saatanalle. Nythän toi Koraani ja Raamattu saman henkilön pöydällä viittaa siihen, että oikeasti on olemassa suunnitelma. Ja Talmud oli mun mielestä kanssa siellä. Yhdistää nämä uskonnot yhteen ja saada yksi maailman uskonto, josta on karsittu pois kaikki, mikä on loukkaukseksi, ja vaan jäljellä se, mistä kaikki on samaa mieltä. Ja esimerkiksi kun kristinusko ja islam yhdistetään, niin sillähän on oma nimi jo, krislam. Ja krislamia edistetään nykyään. Ja siinä on paljon katoliset mukana, mutta on siinä protestantit kerehtynyt. Krislam, ihan koolla, krislam. Ja tuossa CHL englanniksi, kyllä. Eli tässä. Löytyykö suomeksi siitä jotain tietoa? Ja se koolla kirjoitat. Ei H-ta, ilman H-ta. Ota H pois. Krislam, siinä se on. Paavi ja globaali uskonto, eli se on uusi maailmanjärjestys, yksi maailmanuskonto. Mä en ole kyllä ikinä siihen meidän Paaviin luottanut. Se on kovempi se ja se vigano, mikä puhuu koko ajan sitä vastaan. Niin, joo. Ja puhunut tätä pandemiakin vastaan alusta asti ja sanonut, että... Joo, tuolla hyvä, homma hieno. Ei krislamia, juuri näin. Mutta siis tähän mennään, uskonnot yhdistetään. Ja se, mikä yhdistää, on, että joo, me olemme rakkauden puolesta, köyhiä pitää auttaa... Pitää olla, ei sotaa, rauha maan päälle, ja se esiintyy niin kuin tämmöisenä rauhanjärjestönä, ja kaikki rakastamme, hyväksymme toisiamme, mutta mikä puuttuu? Ei sanaakaan Jeesuksesta eikä Jeesuksen ristityöstä, se on out, sitä ei hyväksytä. Mitä? Joo, ei Jeesuksesta mitään, Jumalasta vaan puhutaan yleisesti, ja näistä eettisistä sinällään hyvistä arvoista, kuten veljeys, tasa-arvo, rakkaus, rauha ihmisten kesken, ei sotia. No ihmiset ajattelee, että no, tämähän on hyvä asia. No niin on, mutta kun siitä on kaikkein tärkein asia, eli Jeesuksen ristintyön merkitys, että siten vai voi pelastua, jätetty pois. Ei hyvä. Ja se johtaa sitten siihen, että kun ihmisillä on palvonnan tarve, niin lopulta Antikristus sitten tarjoutuu palvottavaksi ja sanoo, että itse asiassa kaikkien pitää sitten kumartaa minua. Että se tulee sitten sekin palvontapuoli siinä. Mitä esille. Mieltä sä oot siitä, kun mä oon huomannut, että nykyään kun ihmisillä ei enää uskoa, niin tuntuu, että niiden pappi on se asiantuntija telkkarissa ja joku pääministeri ja sitten presidentti on tyyli joku jumala tai sitten pääministeri. Et mun mielestä toi niin kuin hallitus käyttää niin kuin tätä hyväkseen nyt tätä ihmisten uskottomuutta ja esittäytyy tällaisena pelastajana tämän koronapandemian aikaan. Niin uskot sä, että on niin kuin suunnitelmallista? Joo, näin se on, koska eihän se tyhjiä voi olla. Ihmisillä on tarve luottaa johonkin, ajatella, että jotkut on viisaampia ja ettei he ymmärrä kaikkea, eikä tietysti ymmärräkään. Ja tarve niin kuin katsoa vähän niin kuin ylöspäin. Tämähän on inhimillistä. Siis joku se mitä mieltä Jouko Piho juutalaisuudesta ja kappalasta. Kumpi on mahtavempi, Jahve vai Jeesus? Miksi Jeesuksen pitäisi olla Jumalan tärkeämpi, kun Jeesus ilmestyi maan päällä vasta kauan myöhemmin? Jahve on Jumala ja Jeesus on Jahven poika. Eihän siinä ole mitään kilpailua. He ovat yhtä. Minä ja isä olemme yhtä, sanoi Jeesus. Ja mitä tulee juutalaisuuteen, niin he ovat saaneet oikean ilmoituksen Jahvesta, mutta ongelma on se, että he eivät ottaneet vastaan Jahven poikaa. Vaikka selvästi heidän kirjassaan vanhassa testamentissa on monia ennustuksia siitä, että miten voi tunnistaa, kuka on tämä tuleva Messias. Esimerkiksi Jesaja kirjoitti, Miika kirjoitti, että Messias tulee syntymään Betlehemissä. No, Jeesus syntyi Betlehemissä. Ja niin poispäin monta muuta asiaa, jotka Jeesuksessa toteutui. Ei siinä ole ristiriitaa, mutta ristiriita on siinä, minkä jo Jeesus koki, että sen ajan fariseukset ei hyväksynyt häntä Jumalan lähettämäksi.
Ja samoin Paavali ja muut kristityt, niin nimenomaan juutalaiset vihas heitä ja vainos joka kaupungissa. Että he eivät ottaneet vastaan Jeesusta, eli heidän sydämensä silmä, uskon silmä oli peitto sen päällä. Ja he ovat paatuneet. Silti Paavali kirjoitti, että ei Jumala ole hyljännyt Israelia eikä juutalaisia. Vaan he ovat vaan niin kuin tilapäisesti tämmöisessä paatumuksen tilassa. Mutta Raamattu sanoi, että lopun aikana, kun Jeesus tulee takaisin, niin sitten juutalaisten silmätkin avautuu ja he näkee taivasta tulleen Jeesuksen, jonka käsissä on arvet, naulan jälkien arvet. Että tämä, jonka me aikanaan ristiinnaulitsimme, kärsivä Messias, oli sittenkin myös meidän voittoisa kuningas Messias. Mutta me hylkäsimme hänet, kun hän tuli kärsivänä Jumalan palvelijana. Ja koko Israel itkee, katuu ja tekee parannusta. Näin sanoi Raamattu Sakarian kirjassa. Ja silloin he ottavat Messiaan vastaan. Ja Jumalan poika Jeesus Kristus hallitsee 1000 vuotta Jerusalemissa. Mutta nyt he ovat valitettavasti tämmöisessä paatumuksen tilassa. Heille pitää vain rakkaudella yrittää kertoa, että heidän Messiaansa on jo tullut. Nythän he vain odottaa, että... Ja tämä odotus johtaa heidät harhaan sikäli, että kun Antikristus tulee ja antaa ymmärtää juutalaisille, että minä olen teidän Messianne, niin juutalaiset ottaa hänet vastaan ja uskoo, että no tämä nyt sitten on heidän Messiansa. Samoin muslimit ottaa. Ne odottaa omaa tota Mahdi-nimistä Messiasta. Niin heille, että juu, minä olen nyt se Mahdi. Ja islamiuskoiset ottaa hänet vastaan. Ja samoin nämä muiden uskontojen kannat. No mutta nythän tämä kuulostaa siltä, että tuossa yhdistyy sitten ne kaikki uskonnot. Niin, nimenomaan Antikristuksessa. Että paitsi tämä hyvät asiat, mitä ajetaan, niin se, että kaikki nämä uskoo, että tämä on se, mitä me olemme odottaneet. Mahdi, Messias, Maitreja. Onko sillä mitään väliä sillä pojan nimellä? Niin kuin loppujen lopuksi, kunhan se on vain Jumalan poika, siis sillä tavalla. Joo, mutta kun se ei ole Jumalan poika, se on saatanasta syntynyt. Mutta eikö me kaikki olla Jumalan poikia? Miksi on vain yksi Jumalan poika? Me kaikki, mitä me sitten muut ollaan, jos Jeesus on vain Jumalan poika? Siinä on se ero. Jeesus on ainoa syntyinen, joka on syntynyt Jumalasta. Me olemme Jumalan luomia. Siinä on iso ero. Mutta sehän syntyi neitsyt Marjasta. Niin, ihmiseksi. Mutta ennen sitä Jeesus oli olemassa. Taivaassa. Hän tuli taivaasta, syntyi ihmiseksi. Ja hän on syntynyt isästä Jumalasta, emme tiedä miten, se on se yliluonnollinen juttu, mutta näin sanotaan, hän on Jumalan poika. Ja me muut ollaan Jumalan lapsia adoptiomielessä, että Jumala on meidät luonut, mutta ei me ole synnytty Jumalasta. Ja koska Jeesus on Jumalasta syntynyt, se tarkoittaa, että hän on Jumala itsekin. Yhtä lailla kuin me synnymme ihmisestä, isästä ja äidistä, niin sen takia me ollaan ihmisiä itsekin. Jeesus syntyi Jumalasta, hän on siis Jumala itsekin. Eli tähän perustuu tämä kolminaisuusajatus, sitten tulee Pyhä Henkikin vielä mukaan. Okei, mulla on nyt kysymys, mikä mua on askarruttanut paljon, että mitä mieltä kristinuskovaiset on tästä, on se, että minkälaista on helvetti ja minkälainen on taivas. Sanotaan nyt, jos sä irtaannut tästä maailmasta kehollisesti, aineellisesta maailmasta, ja sä päädyt nytten taivaaseen. Minkälaista siellä on? Onko sulla siellä kehoa? Onko siellä, mikä on iänkaikkisuus? Jos kuitenkin uskotaan ikuisuuteen, niin mikä on iänkaikkinen elämä? Alkaako se kyllästyttää jossain vaiheessa siellä taivaassa iänkaikkinen elämä? Miten sä tunnistat ihmisiä, jos meillä on enää ruumiillista kehoa siellä? Ollaanko siellä taivaassa haamuina? Onko tätä kuvattu missään tätä, että minkälaista taivassa on, minkälaista helvetissä on? Onko sulla mitään tietoa, että minkälaista? No, on Raamatussa siis jonkun verran kuvauksia, mutta täytyy sanoa, että ei hirvittävän paljon. Mutta on kuitenkin. Ja perusjuttu on nyt toi, lähdetään tuosta ruumiista. Että liha ja veri, jolla sanonnalla kuvataan tätä nykyistä ruumista, ei peri Jumalan valtakuntaa. Tämähän jää tänne maan päälle ja maatuu tänne. Mutta sielu ja henki, se varsinainen ihmisen olemus, menee sinne. Mutta sekin tarvitsee jonkun kotelon, missä se on. Ja paras sana, mitä mä oon siitä käyttänyt, on, että silloin meillä on tämmöinen uusi henkiruumis.
joka muistuttaa nykyistä ruumista sikäli, että sitten kun siellä tapaa muita, niin me tunnistamme toisemme. Me olemme samannäköisiä. Mutta se ei ole tätä materiaa, vaan se on jotain henkistä valomateriaa tai mitä se onkaan, mutta ei tätä ainetta, mistä meidän nykyinen ruumis on tehty. Ja siinä me siellä sitten liikumme ja olemme, ylistämme Jumalaa ja meillä on jokaisella siellä oma koti. Johannes 14 käyttää nimitystä, Jeesus sanoo, minä lähden taivaaseen, kun hän tiesi, että hän kohta kuolee, valmistamaan teille sijaa. Ja ne, jotka on käynyt taivaassa, on kertonut, että siellä on jokaisella oma talo tai mökki tai asunto. Ne on erilaisia vähän sen ihmisen luonteen mukaan, jossa he sitten asuvat. Ja se, että kyllästyykö siellä joskus, ei takuulla, koska silloin se ei olisi taivas. On helvetillistä maapäälläkin joskus niin kuin oikein kyllästyä. Varmaan jokainen ihminen joskus niin kuin kyllästyy, mutta siellä sitä ei ole. Siellä on aktiviteettia, siellä toimitaan edelleen, mutta ei niin, että on pakko otsa hiessä tehdä työtä saadakseen palkkaa, vaan siksi, että on kiinnostunut tekemään jotakin. Ja olen lukenut kuvauksia, että esimerkiksi joka maapäällä sävelsi, jatkaa säveltämistä, mutta paremmilla mahdollisuuksilla taivaassa. Taidemaalari jatkaa taulujen tekemistä, kirjailija tekee kirjoja ja niin poispäin. Ja joku oli taivaassa käynyt, ne on ihmisiä, joilla on taivaassa kertomuksia, että on käynyt taivaassa. Oli nähnyt Paavalin siellä. Ja sen luona oli joukko ihmisiä. Ja Paavali oli opettanut näitä ihmisiä siellä, ihan niin kuin hän teki maan päällä. Että siellä on siis aktiviteettia ja paljon Jumalan ylistystä. Ja mitä kaikkea onkaan, emme sitä tiedä, mutta se on ihana paikka. Ja siellä on kuitenkin koko ajan semmoinen onnellinen, autuas olo. Maan päällähän on harvoin onnellinen olo. Täällä väsyttää ja täällä kolottaa ja on vaivoja ja on kipuja ja on sairautta ja on pahaa mieltä ja on vaikka mitä. Mutta siellä on koko ajan autuas ja onnellinen olo. Sen sijaan helvetissä on koko ajan paha olo, koko ajan suru, koko ajan katumus, koko ajan itku ja hammasten kiristys. Että mä en ymmärrä ihmisiä, jotka haluaa mennä helvettiin. Se on helvetin tyhmää, kun taivaaseenkin pääsisi. Mä en tiedä, mitä se tyhmempää. Mä haluan kysyä sulta nyt, mulla tuli ihan johdatuksella vastaan tällainen vanhoislestadiolaisuus, että mikä tämä suunta niin kuin on? Se on se päälestadiolaisuussuunta, joka Suomessa on. Siitä on sitten eronnut muita suuntauksia, eri nimisiä lestadiolaissuuntauksia, ehkä tullut opillisia eroja, mutta tämä on se suurin ryhmä, jossa on edelleen paljon kannattajia. Varsinkin maaseudulla. Uskotko, että tämä on saatanasta? Ei, kyllä tämä on jumalasta, mutta niillä on jotenkin vääriä oppia. Kaikkein väärin oppi on se, että mukaan vain heidän kauttaan saa synnit anteeksi. Se on ihan tolkuton oppi. Mutta nyt mä haluan, se miksi mä tunsin, että tämä tuli vastaan, niin oli aika Joo, tuossa on katsottu. Narvalaiset, samperilaiset, esikoiselle stadiolaiset, uusheränneet, näitä eri ryhmiä. Milloin tämä on niin kuin aloitettu? 1800-luvulla. Okei. Nyt. Lars Levi Lestadio. Niin, ja uskot sä, että vapaamuurarit on ollut tässä mukana perustamassa tätä? Ei, mulla on siitä tietoa. En, mä vaan huomasin, että täällä kaverilla on käsi povarissa. No niin. Mutta se voi olla vaan sen ajan tyyli. Ei, kyllä. En minä tiedä, en ole koskaan kuullut tuosta, joten en tiedä. Se on ihan normaali. Kato, Stalinkin oli vapaamuurari. Ei, mutta eikö siis nämä vapaamuurareita? Niin on, mutta muut ihmiset on saattanut matkia, kun on näin tämmöisiä kuvia. Jaha, kun poseerataan. Kuvan perusteella ei. Että kun perustet poseerataan, niin tehdään noin. Kyllä Lestadius oli uskossa. Ei siitä epäilystäkään.
ja sai aikaa paljon hyvää, että siellä... Mutta tuossa on se, että ne on sentään yhteisöllisiä, että kristinuskossa ei näe sitä yhteisöllisyyttä, että sentään lestodilaisilla on se yhteisöllisyys. Eikö tämä ole joo, se, mikä mutta olla? Se on, mutta sitten sitä on vähän liikaakin, että on liikaa kontrolloitu, siis niin kuin tiedätte. On. Mutta siinä on tullut kyllä vähän parempaan suuntaan on menty viime vuosina. Että se on ollut hyvinkin tämmöinen kontrolloiva suuntaus. Katso, tuolla on tuossa patsaassakin Napoleonilla. Joo, kyllä. Mistä puhelut, numero käynti, jos joku haluaa soittaa tänne sen samalla, kun me jutellaan. Koska mä haluan tietää, mitä mieltä saat, kun on erilaisia kasvillisuutta, on myrkkykasveja, on psykedeelikasveja, on tällaisia kasveja. Niin kuinka paljon sun mielestä sitten saatanalla on valtaa, että voiko se vaikuttaa niin kuin kuinka paljon tähän maailmaan, että hei, onko kaikki kasvit ja olennot Jumalan luomia vai onko täällä myös saatanan luomia kasveja ja eläimiä ja muita asioita? Että kuinka paljon sillä on oikein valtaa verrattuna? Ei saatana mitään luonut, mutta mulla on semmoinen näkemys, että syntiin lankemuksen seurauksena myös eläin- ja kasvikunta on joutunut kärsimään, että nämä myrkylliset kasvit ja petoeläimet on tullut ihmiskunnan syntiinlankemuksen takia. Ja tähän viittaisi ajatukseen se, että tuhatvuotisessa rauhan valtakunnassa sanotaan, että siellä eläinten, petoeläintenkin luonne muuttuu. Ja on hienoja kuvauksia esimerkiksi Jesajan kirjassa, että silloin kun on tämä Jumalan rauhan valtakunta, Jumalan valtakunta maan päällä, niin silloin jopa karitsa ja leijona voi olla vierekkäin, ja pikku lapsi voi kyykäärmeen koloon laittaa käteensä ilman pelkoa. Siis ei ole mitään tämmöistä aggressiivisuutta, että eläimet hyökkää toistensa tai ihmisten kimppuun. Nyt tulee puhelu. Ei, nyt se loppui just. Mä otin vaan puheenvuoron loppuun, ei liittynyt keskeyttä. Mielenkiintoista. Joo. Että se sama koskee ihmisissä monia asioita. Mutta eikö sieltä tulisi tylsäksi taivaassa joka tapauksessa, koska täällä sentään, kun meillä on tää, että me voidaan kuolla, niin meillä on jännitystä ja menee pimeässä metsään joka ei, mutta siis mieti oikeasti, miltä tuntuu, kun ei ole mitään pahaa, jos taistella, ei voi taistella mitään, joku voi nauttia siitä niin kuin pahuuden taistelua vastaan. Ja siellä on ihan tylsistyt siellä taivaassa. Metsä sitten mieluummin helvettiin. en mä niin sanonut, mutta mä sanoin vain... Ei ole kuin kaksi vaihtoehtoa. Kaksi vaihtoehtoa vaan, no sitten ei ole mitään slimmin kolmatta ulottuvuutta. Ei ole kolmatta. Kyllä se on nämä kaksi vaihtoehtoa, mutta uskon nyt hyvä mies, että siellä on hyvä olla, eikä siellä kukaan kaipaa mitään pahuutta tai väärää jännitystä tai mitään sellaista. Siellä on äärettömän hyvä olla. Kaikki nämä near death, lähellä kuolemaa olleet, jotka on kuolleet, mutta sitten Jumala on palauttunut heidän takaisin elämään. Niitä on vaikka kuin paljon. Ne on ehtinyt jotakin nähdä sillä puolella. Ja se vähän, mitä he ovat nähneet, on ollut niin hyvää, että kaikki poikkeukset olisi halunnut jäädä sinne. Kukaan ei olisi halunnut palata takaisin maan päälle. Mutta sitten Jumala on sanonut, että ei ole vielä sun aikasi. Että sulla on vielä tehtävää maan päällä. Ja sitten he vasten tahtoisesti ovat suostuneet siihen ja palanneet takaisin ruumiiseen. No tiedän kyllä, että no joo. Niin, nyt tulee puhelu. Uskon nyt jo, että siellä on hyvä olla. Ei, älä epäile sitä. Level studio. No, täällä Pirjo, hei. Vai, vai. Mä ajattelin soittaa, kun tuosta oli lestadiolaisuudesta tuossa äsken ohjelmassa. Ja? Niin, että mulla on sellainen käsitys, että en ole ihan varma, mutta mä oon tätä yrittänyt tutkia, että vapaamuurarit ei ehkä alun perin ihan silloin alkujaan ollut semmoinen järjestö kuin se on nykyään. Ja Lestadios todennäköisesti oli siinä, mutta se on ollut siihen aikaan ihan erilaista. Ja Lestadios ei ole sitä uskontoa vanhoista lestadiolaisuutta keksinyt, vaan Lapin Maria saarnas Lestadiuksen synnyttä anteeksi. Ja sitten tämä Lestadios oli niin voimakas saarnamies, että siellä moni teki sitten parannusta ja jätti viinat ja tällaiset, että meillä on hyvin paljon tämmöistä väärää uskomusta lestariolaisuudesta ja vähän surettaa, ja itse sanonut, että itse on lestariolainen, niin että meidän pitäisi olla vanhoillis evankelis-luterilaisia tai vanhoillis kristittyjä tai jotain. Se on se alkuperäinen usko, mutta meitä haukutaan hirveästi sen takia, että ainahan niitä haukutaan, jotka tavallaan on oikeassa. On se mikä asia tahansa. Okei.
Okei, mielenkiintoinen. Kannattaa tutkia toi Lestariuksen se, mua itse kiinnostaa se, kun mä jostakin olin lukevinani, että hän on ollut vapaamuurari, mutta se on ollut alun perin ihan erilaista se touhu, ja sitten se on kai kaapattu jotenkin. En ole asiantuntija tässä, mutta pyytäisin tutkimaan, ja sitten yleensäkin näistä uskonnoista, kun puhutaan, niin että tietäisi ne faktat, että kyselee semmoisilta, jotka on itse, mua itse harmittaa sellainen asia vielä tässä, että harvoin kysytään niiltä lestariolaisilta, jotka ei ole lapsesta asti ollut, vaan ovat jossain elämässä vaiheessa löytäneet Jumalan valtakunnan. Niin heitä haastatellaan hyvin harvoin, mutta sitten sellaisia, jotka on vaikka lapsuudesta asti ollut ja sitten ovat lähteneet itse pois ja he sitten mustamaalaa ja haukkuu, niin se tuntuu pahalta. Et joskus olisi ihan kiva, että ottaisitte semmoisia haastatteluja, että puolesta vastaan, mutta näitä vastaan kuulee niin paljon, kuulisen paljon. Ja meillä on sellainen käsitys, että ainoastaan synti erottaa Jumalasta. Kaikilla on se armo annettu, mutta ihminen itse valitsee, ottaako se siunauksen vai kirouksen. Tällä ei lyhykäisesti, että on monta kertaa mennyt ohjelmaa soittaa, mutta nyt mä ajattelin, että nyt mä soitan. No, Jumalan siunausta sinulle, Pirjo. Samoin, kiitos. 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 No niin, täytyy tutkia asiaa lisää. Tämä on hyvä kehotus. Aina voi tutkia lisää. Niitä oli joku kommentoikin, että niitä on ollut ilmeisesti niitä muurareita erilaisia kasteja ennen, että on ollut niitä niin hyviä ja sitten pahoja. Voi olla, joo. No, tässä on hyvä just se, että monella ei oikein käsitystä niin kuin kristillisestä maailmankuvasta. Niin kuin mä oon nykyään tainnut, että kaikki mitä mä oon Lestoista lukenut aina Iltalehdestä, mikä hypetti tätä koronapandemiaa. Niin. Ja Wikipediaa. Se on kiva myös päästä niin kuin eri kristinuskovaisten mielen sisälle, että niin kuin, mitä ne ajattelee ja mistä se usko tulee ja syntyy. Ja se on se, niin kuin, mitä ihmiset ei välttämättä, kun harvoin niin kuin, kukaan menee juttelemaan ihan niin kuin, kunnon kristitylle. Ja se koskee kaikkia muitakin, niin paljon on vääriä käsityksiä, koska on vähän tietoa. Näinhän se on. Olisiko tässä sitten jotain semmoista vielä ihan muuta, mitä haluaisitte käsitellä, mistä ei ole vielä puhuttu? Vai? No ehkä vähän tästä nyt yhteiskunnan tämän hetkittäisestä tilasta, että sä sanoit tuossa lähetyksen alussa, että nyt aika kulkee nopeammin, että lopun ajassa aika kulkee nopeammin, ainakin asiat tapahtuu. Ootko sä mielestä sitä mieltä, että nyt on lopun aja? Joo, ehdottomasti. Kauan tämä kestää lopun aja? Esimerkiksi hindulaisuudessa niin Kali Yuga, se kestää niin kuin tosi pitkä aikaa, 400 000 vuotta, mitä se on? Onko olemassa mitään Raamatun lopun aikaa tai jotain arviota, että kauan se sitten kestää sen lopun aikaa? Siitä on erilaisia käsityksiä, mutta lähtien 40 vuodesta tuonne 80 vuoteen, ja sitten, että mistä se aletaan laskea. Nythän monet raamattu-uskovat laskee se Israelin perustamisesta 1948 ja näin. Mutta se ei ehkä nyt ole oleellista, ei ainakaan se, että pitäisi niin kuin tietää tarkalleen, mitä se on. On niin paljon merkkejä siitä, että me elämme lopun ajassa. Mähän olen kirjoittanut 4 lopun aikakirjaakin, jossa on mun poliittisia kannanottoja. Viimeisin lopun aika 4. ilmestyi 2 kuukautta sitten. Ja muuten, jos joku on kiinnostunut kirjoista, niin niistä löytyy tietoa. Olen yhteensä tehnyt 18 kirjaa. Nettisivujeni verkkokaupasta, ja osoite on minun nimeni ja väliviiva siinä, jouko-piho.fi. Jouko-piho.fi. Joo, ja siellä löytyy verkkokauppa. Niin siellä on selitetty tuossa noin vähän alemmaksi, vähän ylemmäksi sieltä. Tässä on verkkokauppa Neos. Neos on toiminimi, joka mulla on ensimmäisenä tämä legendaarinen kulttikirjani Outotie. Sitten siinä on nämä 4 profeetiakirjaa. Joku kaveri tuli mulle kylään, niin se olisi halunnut ostaa multa ton kirjan. Mä sanoin, että ei pysty. Ja tälläkin hetkellä se on loppuun myyty ja odotan lisäpainosta, kirjapainosta. Mä jouduin kirjamessuillakin myymään kun pääsi loppumaan. Ja ne lopun aikakirjat on tossa noin, just tässä, tossa. Joo. Ja sitten on 4 Israel-kirjaa ja niin poispäin. Sitten on sanalastuja, aforismeja ja runoja ja minua puhutelleita raamatun kohtia.
niin kyllä me lopun aikaa elämme ja siitä on paljon merkkejä. Israel on kyllä ehkä se tärkein ajanmerkki, että karkotetut eri maihin karkotetut juutalaiset 2000 vuoden jälkeen ovat palanneet takaisin niin kuin Raamattu ennusti, että he palaa lopun aikana takaisin. Mutta mitä mieltä sä oot siitä, niin näin on tapahtunut. Jotkut ihmiset sanoo, että ne ei ole niitä oikeita alkuperäisiä heimoja edes, vaan ne on jostain muualta. Mä oon, se on höpö. Ai taas mä käytin sitä sanaa. Se on väärä tieto. Kyllä ne on. Totta kai sekoittumista on tapahtunut, kun 2000 vuotta on ollut muualla, mutta niin kuin periaatteessa kyllä se Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin veri heissä virtaa. Mutta se on sitten vielä toinen juttu, että paljonhan niitä on ulkopuolella, jotka ei ole vielä muuttanut Israeliin. Ja varsinkin ne, jotka sieltä pohjoisesta Israel-nimisestä valtiosta, kun se jakautui aikana, oli eteläinen Juuda ja pohjoisessa oli se Israel. Niin se väkihän joutui 722 Assyriaan maanpakolaisuuteen, kun assyrialaiset vallotti Israelin. Ja sitten tiedetään, että sieltä sitten ajan kuluttua niin kävikin niin, että kun eivät he siellä sitten kauaa olleet, eivätkä palanneet kuin osa takaisin, niin suurin osa lähtikin sitten eri puolille maailmaa vaeltamaan. Nämä on ne niin kutsutut 10 kadonnutta sukukuntaa. Ja heistä taas sanotaan, että saattaa olla aika moni myös esimerkiksi Suomessa. Mulla on se kysymys, että kun mä en usko tähän lopun aikaa, koska mun mielestä se on absurdi, kun se Israel on ollut Israel ennenkin tässä 2000 vuoden aikana, niin silloinkin varmasti ihmiset on sanonut, kun on ollut sotia ja kuolemaa, että nyt on lopun aika. Ja mistä me pystytään oikeasti tietämään, että kun tämähän voi pelästyttää monia ihmisiä, jos ilmoittaa ja julistaa, että nyt on lopun aika. No ei toi, on syytä pelästyäkin. Ja tehdä parannus synnistä. Tämä on hardcore kristitty. Joku sanoo, onko juutalainen rotu vai uskonto? Se on molempia. Puhelu tulee. Otetaan vielä yksi. Nythän niitä, jotka ei juutalaista uskoa jaa, ovat maallistuneita juutalaisia, mutta ne on niin kuin etnisesti verenperinnän kautta juutalaisia. Mitä? Leeli studio. Mistä te puhutte? Voiko pistää? Kaikuu. Mitenkä tuo juutalaisuus, mitä te olette itse mieltä siitä? Kenelle tuo kysymys on osoitettu, kun täällä on 3 henkilöä? Mä kysyn Joukolta, mitä sinä olet mieltä tuosta juutalaisuudesta? No se on Jumalalta tullut uskonto, mutta he eivät valitettavasti vielä tunnusta ja ymmärrä sitä, että heidän Messiansa tuli jo 2000 vuotta sitten, eivät ymmärrä Jeesusta. Mutta muuten sehän on Jumalan valitsema pappiskansa. Selvä. Otetaan, baksako tämä puhelu mitään? Ei, osassa noissa on vielä aikaa. Tämä oli se yksi koomikko, joka soitti. Jos ainakin tietää juutalaisista. Tunnistin äänestä. Tuo on mielenkiintoinen kyllä, tuo juutalaiskeskustelu on nyt ollut esillä tässä. Janus Putkonenhan sanoi meille, että luuletko, että kun mä kysyin, että onko Israel mukana tässä uudessa maailmanjärjestyksessä, niin se sanoi vaan, että luuletko, että on erikseen Israel ja uusi maailmanjärjestys. Kyllä se tulee palamaan ekana siellä. Miksi israelilaiset otti eniten niitä rokotteita? Nehän otti ekana kaikista. Ne oli ekaiset, kun sai 3 triplarokotusta ja kaikki. Joo, en mä tiedä, miksi ne otti. Mutta kun mä luin siitä, mä ihmettelin. Se oli väärä ratkaisu. Voihan viisaatkin ihmiset tehdä vääriä ratkaisuja. Siinä on varmaan semmoisia asioita takana, joita me emme tiedä. Mutta ei olisi pitänyt ottaa. Minun ymmärtääkseni siellä on nyt katumusta asian suhteen, palattu toiseen suhteen. Mitä mieltä sä oot, kun Pfizer ja Moderna ja näiden johtaja on juutalainen, niin eikö ne prankase niin kuin tavallaan omia veljiä vai mikä tässä nyt tämä tilanne? Onko ne juutalaisia? Joo, mutta nyt on juutalaisia ja on juutalaisia. Aha. Osa juutalaisista on pahoja, niin kuin osa pakanoista ja osa suomalaisista on pahoja. Se ei tarkoita, että kaikki suomalaiset on pahoja. Mutta osa on, ei he tunnusta Jahvea. Ne on Luciferia palvelevia vapaamurveja.
eikä heillä ole mitään kiinnostusta Israelia kohtaan sinällään oikealla raamatullisella tavalla, kun he eivät edes usko Jumalaa. Aa, tämän takia mä oon ymmärtänyt, miksi... Vaan he ajaa antikristus, he ajaa uutta maailmanjärjestystä. Ei siinä Israel saa olla liian vahva. He on Jumalan tarkoitusperiä vastaan, vaikka he on etnisesti juutalaisia. Mutta sitten tässä on se ongelma, että jos tämän sanoo, niin sitten luullaan, että on antisemitisti. Ei ole! Minä rakastan Israelia, oikea juutalaisia, mutta minä vihaan ja vastustan saatanaa palvelevia vääriä juutalaisia. Raamattukin sanoi, että on saatanan synagoga yhdessä paikassa. Ja Jeesus sanoi, että juutalaisille fariseuksille te olette isästä perkeleistä. Että suorat sanat pahoista juutalaisista. Mutta oikeat juutalaiset ja muut juutalaiset, ok, ja meidän tulee heitä siunata ja rakastaa. Mutta potku persuuksille näille väärille juutalaisille. Se on ihan eri asia. Sieltä tykitystä. No niin, saarna numero 2, tai tässä oli jo kolmas. Joo. Mutta ihmiset ei ymmärrä tätä eroa. Ja sitten nämä, jotka siellä on, niin kuin, no eliittiä, käyttää tätä hyväksi. Että jos vähänkin arvostelee, vaikka ihan oikeutetusti, no niin, sä oot antisemitisti. Ihmiset pelkkää sitten sanoa yhtään mitään, ja ne jatkaa konnan töitä. Joo, mä oon huomannut, että nyt on lähtenyt toi se räppäri ja se miljardööri, se Kanye West, on lähtenyt tosi paljon puhua vastaan, ja se on jotenkin mun mielestä silleen ihan hullu juttu, silleen, että vihdoinkin joku ihminen, ketä sä et voi, on tosi vaikea tuomita niinku tollaista. Joo, ilmeisesti. Mä tiedän tuossa kyllä jonkun verran, mutta en ole niin paljon perehtynyt, mutta mä nyt toivoin ja otaksuisin, että hän niin kuin olisi samalla linjalla kuin minäkin, että hän ei tuomitse Israelia eikä juutalaisia, vaan nimenomaan nämä, jotka ei ole oikeita juutalaisia, vaan ovat ihan toisen Herran palvelijoita. Niin, tolleeko se paholainen maastoutuu? Joo. Niin hyvä, eikö Raamatussakin lue jotain, että paholainen naamioituu hyväksi? Tai? No siellä sanotaan suoraan, että se voi naamioitua valkeuden enkeliksi. Ja sen takia ei kaikkia enkeli-ilmestyksiä pidä ottaa niin kuin todesta, että juu, minulle ilmestyi kirkkauden enkeli. Se on yhtä hyvä olla saatanan enkeli, joka on vaan pukeutunut kirkkauden valkeuden enkeliksi. Täytyy katsoa ja kuunnella, mitä se puhuu ja sanoo. Jos se puhuu vastoin Raamattua, niin sitten ei pidä uskoa sitä, ei kanna se hämätä, että se näyttää hyvältä enkeliltä. Eikö sitä pysty testata jotenkin, kun tämä on ihan vainoharhainen koko? Juurihan mä sanoin sen niin, testin, niin, että pitää katsoa, mitä se puhuu ja opettaa. Miten ne reagoi Jeesus-sanaan? Onko se semmoinen? Niin, no esimerkiksi se Raamatussa on testi. Tunnustatko sinä Jeesuksen Kristuksen lihaan tulleeksi, eli ihmiseksi syntyneeksi Jumalan pojaksi? Paha demoni ei sitä voi tunnustaa. Niin tuolla tavalla voi niin. Okay. Raamatussa on tämmöinen kehotus, että näin voi testata. Okay. Älkää uskoko jokaista henkeä. Että kyllä on eksytyksen henki. Ja miten eksytyksen henki voi olla eksytyksen henki, ellei se eksytä? Sehän täytyy olla jotain muuta kuin mitä se on, voidakseen eksyttää. Sehän on se perusjuttu. Tuon takia mä en luota yhtään epärehellisiä ihmisiä. Että... Mutta eikö englannissa semmoinen face value, joku at face value, että ei niin kuin, voi ihan heti tuosta vaan uskoa, mitä niin kuin ekaksi näkee. Pitää ottaa tarkemmin selvää, mistä on kysymys ja mihin se uskoo ja mitä se opettaa. Mitä sä sitten tunnet, että kun vapaamuurarit on vallottanut tuon protestanttikirkon, niin onko ne myös vallottanut meidän hallituksen? On. Eduskunnan myös. Koko eduskunta on täynnä käärmeitä. Mut mitä joo, käärme-sana on symbolinen, tarkoittaa, että ne on pahojen henkien vallassa olevia riivattuja ihmisiä. Ei sillä tavalla riivattuja, että niin kuin yleensä ajatellaan, että riivattu, että kuola valuu suupielestä ja käyttäytyy hullusti ja riisuu itsensä vapaaksi ja aastomaksi ja riehuu tuolla, vaan sillä tavalla riivattuja, että paha henki ja saatanan tahto ohjaa heidän ajatteluaan ja päätöksentekoaan, ei Jumalan tahto eikä Raamattu. Eli sen takia ne tekee noin huonoja päätöksiä. Ja joo.
Nythän on paljastunut esimerkiksi tästä koronajutusta, että Kiuru oli pakottanut THL ja ne on kaikki asiantuntijat tuomaan nämä kireet rajoitukset ja rokotukset joka paikkaan. Ja Kiurun mies on saatanan palvoja, tehnyt niin, no, saatanan palvoja musiikkia. Kyllä, tiedän. Karmeita sanotuksia. Mä oon lukenut niitä. Joo, näet sen ne biisin nimet. Mut mikä tää yksi, vielä on ainakin viimeisen kysymyksen omasta puolestani. Yksi juttu, mikä mä näen vähän ongelmallisena ehkä tässä kristiuskoitussa, että sitä, se saatana-filtteri, mitä kaikki asiat nähdään pahana saatanaan, se on ehkä mennyt vähän sen yli. Että niin kuin aletaan ihan niin kuin tuomita ihan kaikessa nähdään saatana, kaikessa nähdään pahuutta. Onko se nyt mukaan niin? Okei, lopun aikana ymmärrän, että se on vähän voimimmillaan näin poispäin, mutta ehkä nyt vähän liian menty pitkälle siinä, että kaikki on nyt melkein lähes pahaa. Mitä mieltä saat tästä käsityksestä? Totta kai olet oikeassa, että mitä tahansa asiaa, oikeaakin asiaa ja totuutta voidaan liioitella ja mennä niin kuin överiksi. On se mahdollista. Ihan yleinen ilmiö. Että vaikka esimerkiksi pahoja henkiä on, niin sitten semmoinen ilmiö, että nähdään suurin piirtein demoni joka kiven ja puun takana, niin eihän se, siinä voidaan mennä äärimmäisyyksiin, jopa koska sairaaloisuuteen. Sekin, koska sekin on pelkoa, ja liika pelkohan aiheuttaa sussa sairauksia, joo, ja kaikkea muuta. Se pitäisi, kristitytkin pitäisi saada rohkaistumaan enemmän, joo, ja niin kuin, mikä ikinä antaa niille sitä rohkeutta, niin siihen pitäisi tarrautua enemmän kuin se, että lopun aikana on pelko. Juuri näin. Eihän sitä pelolla voitata niin kuin mitään. Joo. Juuri näin. Ja jos näin ei tehdä, niin sitten valitettavasti on käynyt niin ja käy, että herkemmät ihmiset ei kestä tätä, vaan ne menettää mielenterveytensä ja joutuu mielisairaalaan. Että näin voi käydä. Ja sit siitä taas väärin sit syytetään uskoa. Eihän usko ole siihen syyllinen, vaan se, että siinä uskossa on menty niin kuin äärimmäisyyksiin ja lainalaisuuteen ja liiallisuuksiin. Mikä tahansa hyvä asia muuttuu pahaksi, jos sitä on liikaa. Me kaikki ymmärrämme, että suola esimerkiksi on hyvä juttu, mutta jos sitä on liikaa, paha juttu. Sokeri voi olla hyvä juttu, mikä tahansa voi olla hyvä juttu, mutta liiallisena se on paha juttu. Monet lääkkeet on pienessä määrin parantavia, jos otat liikaa, sä kuolet. Ja samoin totuus, jossa sitä totuus sinällään, niin julistat sitä yksipuolisesti. Että otta huomioon, mitä muuta Raamattu sanoo. Muita totuuksia, jotka niin kuin yhdessä on se totuus. Niin jos sä yhtä asiaa korostat liikaa, niin se yksi sinällään alunperin totuudellinen asia muuttuu vääräksi opiksi, harhaopiksi. Eli tämä liikakorostaminen on hyvin vaarallista ja johtaa monenlaisiin vaikeuksiin ja vääriin oppeihin ja mielenterveyden menettämiseen. Sieltä se tuli sitten. Tiedätte nyt. Oliko sulla jotain? Joo, mulla oli yksi kysymys, mä mietin. Oota. Pistäkää yläpeukkuun tähän lähetykseen. Niin, mä halusin kysyä sitä, että jos nämä on paholaisen johdatuksessa nämä ihmiset ja kuitenkin mitkä nämä ihmiset? Vaikka hallituksessa on tälleen. Ja niin mä oon miettinyt sitä, että mitä enemmän pahaa teet, niin sitä niin kuin huonommaksi sun oma elämä tai oleminen tuu. Mm. Niin miten ne pysyy noin kauan aina tuolla vallassa, niin vaikka ne tekee moraalittomia asioita. Ja Jumala, sallii tietyn ajan pahuudenkin ja pahojen ihmistenkin olla vallassa. Ei sitä tarkoita, että jos sä oot paha ja teet pahuutta, niin sä heti kuolisit tai Jumala rankasisi sua heti. Kaikilla on oma aikansa ja pahuudenkin pitää saada kypsyä. Ei Jumala halua tuomita jotain ennen kuin se on kypsä tuomittavaksi, okay, jolloin se voi vaatia aikaa, että sitä pahuutta on tullut tarpeeksi. Ja lisäksi Jumala odottaa, että se tekisi parannuksen, muuttaisi käyttäytymistään. Eihän ole äkkipikainen, heti tuomiolle. Heti huoni. Jumala on pitkämielinen. Mutta tuo äskeinen Slimi puheessa oli hyvä. Susta tulisi todella hyvä kristiuskon saarnaaja. Rupee opiskelemaan papiksi. Mutta täällä on maksu papiston liberaalia oppeja. Siko 2 euroa Slimille kombutsarahaa ensoilleen. Kiitos. Mitä ihmettä? Jouko voisi ottaa nyrkkeilymatsin Slimin kanssa. Miksi? Meillä on tulossa otteluilta nyt. Kummallisia. Joo.
Ei, mutta kiitos paljon. Kiitoksia. Ehkä tämä alkaa riittää. Tässä on tullut niin paljon asiaa, että tässä on sulattelemista. Joo, ehdottomasti. Ehkä ei makea mahan täydeltä. Joo, just näin, niin kuin tuossa aikaisemminkin sanoit. Ei liikaa. Joo, ei liikaa. Joo. Mutta minä kiitän, että sain tulla mukaan. Toivotan teille Jumalan siunausta. Teette hyvää työtä. Olette hyvällä isänmaan patriottisella asialla. Ja myös kaikille kuuntelijoille ja katselijoille toivotan kaikkia hyvää ja Herran siunasta. Jos et vielä tunne Herraa Jeesusta Kristusta, niin rukoile, että löydät yhteyden häneen ja sitten Jeesuksen kautta Isän Jumalaan. Nähdään taivaassa uuden Jerusalemin kadun kulmakuppilassa. Kiitos.